No niin, morjesta morjesta, tervetuloa taas uuteen Casino Kortsilla videoon. Tällä kertaa ollaan challenge-videon parissa taas pitkästä aikaa, tai riippuu vähän miten nämä nyt uploadataan, näitä yleensä tehdään vähän talteena. Ja tänään vetään Twerk-slottia, ihan älytön, suorastaan urbaani legenda-slotti. Tää oli, oliko tää joku Endorfina vai mikä slotin tekijän tää oli, ja meillä on nyt tuota 50 €, mikä käydään naputtelemaan tänne Twerkkiä, katsotaan miten käy. Haluan sanoa vielä sitten, että Teskistä löytyy linkki saunakasinot.com-sivustolle, sieltä löytyy älytön määrä erilaisia bonareita eri kassuille, niin käykähän katsoa sitten se saunakasinot sitten läpi. Siellä on myös tämmöinen uusimmat nettikasinot ja bonukset osio, mistä löytyy sitten näitä erilaisia uusia bonareita, mitä on sitten tullut. Käykähän jigaa, mutta nyt lähdetään sitten paukuttelemaan Twerkkiä sitten etiä käsiin. Tosiaan ei isoja kokemuksia kyseisestä pelistä ole, että pieniä pätkiä nähnyt tästä. Sen verran tiedän, että tässä on se bonaari joku semmoinen dance battle tyyppinen homma, että siinä sulle valitaan muija ja tulee vastustaja muija ja siinä pitää jotenkin seikkailla sitten tuota paremmin se vastustaja. Tässä menen tosiaan sillä, että tässä on nämä krediittihommat, eli 5000 krediittiä. Tämä on vähän hankala tälleen laittaa, että miten tämä nyt lasketaan sitten. 50. Vedetään tällä 25. Sieltähän tuli heti ässiä. Nice, heti ass shaking. 3 vs, niin on tuota scatteri. Toivotaan, että nähdään tässä videossa kuitenkin scatterit sitten ja päästään sitten siihen battleen naputtelemaan ja ihmettelemään. Tässä on tää peilaa nyt on aika tämmöset perinteiset, tässä ei oo mitään tuota 100 eri linea, niin kuin tuolla näkyy, että five line slotti on tämä. Saapa nähdä, tuleeko tästä oikein mitään. Voitaisiin ehkä vähän tuota kutia isontaa. Kudin isonnusta. Tää on nyt tuota, paljon sitä nyt on. 50 krediittiä. Tietäjät. Joo, sen matikalla ei tämmösiä laski. Nui siellä vähän. Nice. Spin. Kato sieltä 3 suora. 1000. Nice. Sieltähän iski. Tässä on muuten hetki menneen, kun se noita krediittejä lyö tonne. Nyt ammutaan isolla. Veitään tuolla 50 vaan. Tää on vissi muuten maksimi. Maksimi vetti. Nyt come on, scatterit. Sieltä vähän shakeä, 200. Nice. Hyvä. Come on, heitäpä meille tota vähän skateria siihen. Älyttömät musat. Näitä, aha. Endorfina vai mikä tää oli tää slotmaker? Niin. Joo, Endorfinas Twerk. Nyt! Come on! Ei. Niin nää on tosi harvinaisia. Näitä ei oo kyllä monella kasinolla. Kasinolla näitä slot. Sieltä tulee 30. Nois. 30 redittiä sieltä. Sieltä 500. Sieltä Twerkit olisi tullut tonne melkein. Saapa nähdä tuleeko. Päästänkö zoomailemaan tuo scatterihomma. Ylekäs se nyt 50. 50 nyt pitäisi jossakin vaiheessa yksi edes antaa. Bum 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 bum. Jää
jäätävä slotti. Jäätävä. Ja mikään niinku tapahtumarikka, että ehkä tässä niinku saisi olla jotakin feature-hommaakin, mitä tässä niinku voisi tulla välillä tuota niin paukuttelemaan tuohon. Tai voisi strollata noita scattereita vähän enemmän. Sieltä 50 redittiä, nice. Scattereita rollata enemmän, niin saisi vähän jännitellä sitten. Come on, annappa nyt se bonari. Pip, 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 pip. Sieltä tuli vähän ässiä. 500 redittiä suoraan sieltä. Nice. 4 000 hujaakoilla taas ollaan rediteissä. Hetkinen, eikös mä voi täältä muuttaa? No voihan mä. Hetkinen. Tuo on kyllä liian iso. Olisiko tossa 25? Tekin on kyllä aika iso kyllä. Jätänpä tosta 20. Vaikka 15 on varmaan aika sopii. Tuo 10. Sillä mennään, sieltä tuli 40 redittiä. Come on. 6. Tuo ei ole mikään iso, iso. Iso voitto siinä. Tosi vähän kyllä antaa taas ensimmäisen linjaan tätä skattaria edes. Nyt! Olisko se? Ei, ei virkele. Ei millään. Vielä on aikaa. Vielä on aikaa saaha. Nyt. Bum bum. Come on, scatterit vaan siihen. Tuberk, siellä tuli 100 redittiä. Nice. Seikkaili nää redditit sieltä. Puu, puu. Puu, puu, puu. Olisiko vettä vähän isommalle kutille, jos osuu sitten vähän. 15. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Noniin. Come on. Anna nyt scatteri, please. Sieltä 150 redittiä taas. Nice. No sieltä 69 redittiä. Kyllä perseet heiluu ylhäällä ja alhaalla. Verki. 2 scatteria. Jos tosiaan jollekin uusi tuttavuus, niin kannattaa katsoa sieltä saunakasinot sivulla, niin siellä on niitä bonaari tästä aivan simona. Uusia vanhoja suosittuja tuttavuuksia. 60 redittiä sieltäkin. Nyt, come on! Yes, tulihan se sieltä. Nyt päästi. Battle. Battle bitch. No niin. Okei, press, please press spin. No niin. Okei. Jane. No niin. Mä käyn tuota Jane. Julia vastaa. Elevä. Uusi kätteri. Ei. Mitähän tässä nyt tapahtuu? Tää sai kyllä 2 niinkin. No terve. Mistä monestetaan poikki? No tää voitti saman tien. Nätti slotti. No terve. Paljon sitä tuli? Ei helvetti. Nyt vetää isolla jököillä tosta. Näin. 15.
300 tuli sieltä. Nätti seep. Vieläkö antaa? Antaako vielä skatteri? Antaisko vielä? Olisiko se aika? Oli kyllä jäätävää ponaari, pitää kyllä sanoa. Jäätävä tää peli kyllä muutenkin. Ei tämmöstä kyllä jaksas niinkö... pelata... ihan niinkö... niinkö tosissaan NS tai... Jos niinkö alkais kiertellä rahoja, niin ei jos niinkö ihan varmaan ensimmäinen... valinta. Ei mikään niinkö ihan top tier. Top tier slotti oo kyllä. Mä oon nyt pyöritellä tämän 50 piste tähän. On. Heitäpä vielä yksi kättä. Siihen, 13 varmaan saa rahaa, jos tulee kolmet verkkiä. No sieltähän tuli 150. Ei saatana, eihän tää lopu koskaan. Tosta 20 veetä. Nyt isosti. 12. Scatterhunt. 400 sieltä. Huh. Paljonhan tuo nyt niinku on. Sieltä vähän. Heitäpä vielä yksi. Vielä yhdet skatterit. Yksi kättäri vielä. Isolla vetillä mennään. Oisko se? Come on. Laitetaan viimeisiä viemään. Vimuusia viedään. Oho, sieltä tuli taas. 200. Redits. Boom, boom, boom. Ai, ekka antoi. 80 redittiä sieltä. Sheikkaili. Vieläkö? Ostaan 3-4 redittiä vielä. Ostaan 11. Heitä 4. 3-4. Nyt vielä viemis. Vedän tällä kympillä loput. Noin. No siitä tuli jotain 14. Viimeinen tuo. Sitten tulee vielä 5. Joo. Noni. No se oli semmonen hetkinen, on täällä vielä 35. Mennään tosta noin. Vielä 10. Sitten on 0. Jep, se oli Twerk-slotti. Twerk-challenge. Tässä kävi vähän niin kuin mä ajattelinkin, että turpaan tulee, että tukka lähtee. Mutta tulipahan nähtyä niin tämmönenkin. Hyvin mielenkiintoinen slotti. Tai no ei. Ei kyllä ole kovin mielenkiintoinen. No tietyssä pointissa joo, mutta siis semmonen se oli ja rahat meni aika sukkana ja ei mitään, se oli semmonen challenge-video tällä kertaa, vähän köpöä ja tämmönen, mutta näyttääpä vähän erikoisemman slotia ainakin, jos ei muuta. Ja tsiikakkaan saunakäsit, käykää nappaan punarit talta ja tasku ja antakaa mennä, mutta pitäkää järki päässä enempää pois. Niin ei mitään, minäkin on tästä ja nähdään taas seuraavassa videossa. Se on morjes.